Lumous on luotu ja taika voi olla sinun ikuisesti. Hän se on odottamamme tyttö. Walt Disneyn Oscar-voittajaklassikko Kaunotar ja hirviö. Kyllä. Se on hellä tarina kahdesta poikkeuksellisesta ystävästä, jotka oppivat, että todellinen kauneus on sisäistä. Hän hellä on, hän yllättäen onkin vastustamaton. Mä ihastuin eilen hän, en vielä tiennyt hänestä saan ystävän. Keksi, kuinka hauska ja jännittävä lumottu linna on. Hallo. Siellä jokainen huone on ihmeellisen kiehtova. Ja jokainen tapaaminen ihastuttava. Se on jännittävä seikkailu. Tarunhohtoinen romanssi. Hirviö! Tulvillaan henkeä salpaavia animaatioita ja Oscar-voittaja musiikkia. Tämä vanha taru on täällä vain rajoitetun ajan videona. Seuraa sydämesi ääntä, kosketa taikaa, pidä kauneuden todellinen henki elossa ikuisesti. Vie kotiin Walt Disneyn lumoava klassikko Kaunotar ja hirviö.